Hyvää lauantaista huomenta, se on Tapio T täällä taas, terve moro hei. Kuten kuva kertoo, mulla on tänään sinkula fiilis. Tässä taas on viikonpäivät tullut suunniteltua, mitä kivaa pyöräilyaiheesta lauantaina tekisi. Siinä pohjoiskellessa kahteli sitten sääennustuksia. Syyskuu on puolessa välissä, sateilee aina toisinaan. Tänäänkin on tämmönen kostea ja viileä päivä. Ralekillakin olisi voinut ihan hyvin ajaa. Mutta taas kuuntelin syvimpiä fiiliksiäni. Mitä minä haluan tehdä? Pakata sinkulan, napata tästä seuraavan junan Keravalle ja ajella sieltä semmoisen 50 kilsaa kotiin. Rauhallisia teitä pitkin. Tämmöisellä setupilla mennään tänään. Mikä on merkille pantavaa on se, että olen pessyt pyöräni eilen perjantai-iltapäivänä. Kaikki viikon kurat on sieltä pyyhkästy pois niin hyvin kuin vaan mahdollista. Sinne on pistetty kaikki reissun aikana tarvittava geari 2 laukkuun. Vähän tiiviimminkin ne voisi pakata vaikka yhteen ortliipiin, mutta siitä tulee erityisen hyvä fiilis, kun pistää etutarakalle 2 keltaista laukkua. Joten silloin sillä tavalla pitää toimia. Voi leikkiä bikepackia. Helsingistä lähteensä sää oli sillä verraten kirkas. Sääennuste tietenkin lupasi, että täällä Keravan suunnilla on sumuista. Taivaan harmautta kun katselee, säätiedotus pitää paikkansa. Tarkoitus on tosiaan kiertää sama reitti, jonka ajoin noin puoli vuotta sitten. Se on sillä, kun vähän välillä lähtee ajelemaan jostakin muualta kuin mistä tavanomaisesti lähtee ja hyödyntää siihen vaikka julkista liikennettä mahdollisuuksien mukaan, niin saa vähän vaihtelua niihin omiin tavanomaisiin reitteihin. Se on hauska homma, kun kävi täällä puoli vuotta takaperin suunnilleen samalla varustuksella saman reitin ajamassa. Oli lunta, pellot täynnä. Päivä oli toki jo kirkas, aurinko paistoi ihanasti. Tien pinnassa oli mustaa jäätä siellä täällä. Nastarenkaatkin alla sai varovasti ajella. Sitten sitä miettii, että mihin vilahti kesä. Historiaan tuo jäi, mutta tulipa vietettyä myös satulan päällä aikaa erinäisten aktiviteettien merkeissä. Sitten kun puoli vuotta hurahtaa, ollaan taas täällä. Etelä-Suomen ruska varmaan starttailee parhaillaan näinä päivinä tässä usvaisessa syyssäässä. Jotenkin korvat lepäävät tässä hiljaisuudessa. Lähinnä mitä ääniä tässä kuulee, niin on renkaiden kevyt humina asfalttia vasten, kevyt ajoviima korvissa, jotakin maaseudun ääniä. Aivan niin kuin kukko olisi jossakin maatilalla laulanut äsken, kukko kiekuu. Hevostalli minä siellä bongasi, että kai siellä sitten saattaa kukkokin käyskennellä pihalla, kuka sitä tietää. Jaahas, ja tiedättekö muuten mitä, Kaskelan tie loppuu tähän. Tuosta käännyt tonne Pornaisen päin joksikin matkaa ja sitten sen jälkeen lähden sinne Paippisiin päin. Siinä on toinen hieno pätkä. Nyt on vähän matkaa sitten tuosta isomman 3-numeroisen tien varrella. Katsotaanpa GPS:ää varteessa. Paljonkos tähän kohtaan on matkaa kertynyt. Matkamittariahan mulla ei tässä Geneesiksessä ole. Mä pistän vaikka screenshotia sitä maastokartasta tuohon näytölle näkyy. No joo, niin kuin kuva kertoo, niin hieman vajaa 9,5 kilsaa.
Se on jännä. Mulle tulee semmonen rento olo, kun minä ajelen tosiaan pyörällä ja saan laukut kiinni. Tämä lenkki on sekoitus bikepackingia ja maantiepyöräilyä ja semmoista brevettimeininkiä ja ihan yleistä kampien veivaamista. Pyöräily on siitä helppo laji kuitenkin loppujen lopuksi, että kun jonkunlaisen ajokelpoisen konkelin omistaa, niin varustautuu hieman, niin hyppää pyörää selkään ja polkaisee tiehensä. Ja sitä on moni sanonut sinkuloista ja fikseistä ja yksivaihteisista ylipäätänsä, että ne on jotenkin sillain rentoja vehkeitä, että siinä pääsee jotenkin lähelle niitä pyöräilyn perusasioita. No kyllä tietysti kun tässä puuttuu semmonen ranneliike, että mä veivailisin silloin tällöin noita vaihteita runkoputkesta, niin huomaa kyllä, jotenkin ajatus pysyy tiukan rennosti tässä pyöräilyssä, kun se jotenkin tämä sinkula meininki on niin helppoa ja yksinkertaista. Toki tällä nyt ei niin lujaa pääsekö vaihdepyörällä, mutta mitä väliä tuolla on? Ei mitään. No vaan siinähän se käännös tulee. Kiitos kuorma-autokuski, kun annoit ihan oikeasti mukavasti tilaa pyöräillä. Tulee mukava mieli, kun ihmiset kunnioittavat toisiaan liikenteensä. Se on ihanaa. Paippisten tie, Paippinen 6 kilometriä. Nyt on nättiä paanaa luvassa täälläkin. Kyllä minä paljon keväästä ja kesästä tykkään, mutta ei näissä syksyn väreissäkään mitään vikkaa oo. Ilmakin kirkastuu. Kyllä on kovat ajat, kun Paippisten tien randohotelleista melkein kaikista on nyysitty penkit. No tietysti se on sillä että pyöräiselästä katseltuna tämmönen elämän pikku yksityiskohta lähinnä pistää hymyilyttämään. Kyllähän minä nyt saan evääni syötyä vaikka ojan pohjalla, ei se siitä ole kiinni, mutta bussipysäkeillä on joku semmonen omanlaisensa merkitys kaikille randonneur-henkisille pyöräilijöille. Ja senhän takia täällä oikeastaan pyöräilläänkin, että saa syödä. Kai sitä saa syödä muutakin, mutta pyöräillessä kaikki ruoka maistuu erityisen hyvältä. No mutta Södra Paippisskolan pysäkillä tällä Skolbackenilla. Täällä on tämmönen, mihin nyt ainakin istumaan mahtuu. Unet siinä voisi olla vähän heikkoa ottaa, vaan miksi sitä hätätilanteessa. Mutta nyt onneksi hätätilanne. Siis yleensäkö laittaa pyörän näin päin, niin sitten eväät on just sillä vastakkaisella puolella, mutta nythän kävikin niin päin, että eväät oli tällä vasemmalla puolella ja päästään syömään. Ai hitsi, täällä oli oikein lautanenkin. Hyvänä aika sentään. On hyvä. Sitten tästä pizzasta jää tämmönen lautanen jäljelle. Sitähän voi halutessaan tehdä roiskeläpään tähän pyörän takarenkaalle. Tai sitten jos on joku astalo mukana, niin sitten
Tästähän voi leikata semmosia hauskoja viipaleita ja sitten kiinnittää tuohon pyörän takahaarukkaan ja sitten saa pinnoihin räpäättimiä. Kuuluu semmonen ääni, että mutta tällä kertaa roskat kuljetettakoon kotiin ja matka jatkukoon. Täytyy käydä katsomassa, onko tuolla Paippisteen Shelli auki tänään. Täällä taas. En mä oikein ymmärrä, mitä mä tähän jäin toimittamaan. Selehvien nappasin ja pysähdyin naastimaan tunnelmaa ja parkkeerasin pyöräni tuota huoltoaseman seinää vasten. Mä jostakin Wikipediasta vai mistä ei se Wikipedia ollut, mutta jostakin mä luin, että tämä huoltoasema on poistunut käytöstä vuonna 1969. Oliko sitä polttoainemyynti tässä on loppunut silloin? En tiedä milloin siitä on tuo kioski loppunut, mutta on se vähän sen verran vanhan näköinen automaatti tuo kyllä, että ei sitä vähän aikaa menovettä ole saanut. Onneksi tämä pyörä kulkee ihan jalkavoimin. Pitäisköhän se melkein Nikkilästä kävästä kahvit hakemassa jostakin? Nytkö sitä äsken semmonen randonneur-henkinen erälounas vedetty, niin sehän ei ole mitään ilman kahvia. Kyllä kun nyt alkaa asiasta puhumaan, niin se kahvi on saatava. Ai vitsi, viimeksi kun täällä päin ajeli, kyllä oli kuuma. Oli semmonen olo, niin kuin olisi saunaa ollut lämmittämässä. Ei tiedä, onko saunaamassa vai pyöräilemässä. Vähän niin kuin jatkuva löyly päällä. No niin. Siinähän oli semmonen pieni kiva kahvipuljo marketin yhteydessä. 2,80 suoraan paikallisen yrittäjän laariin. Ja minä saan kahvia ja hän toimeentuloa. Kyllähän se olisi vaan elämäni kovasti erilaista, jos olisin tänään jättänyt Nikkilässä kahvit juomatta. Kohtako se kahvi antaa semmoista tarvittavaa aasinpotkua tuonne jalkoihin. Loppumatka menee ihan tuosta vain. Lenkki on siis noin puolessa välissä. Mä arvioisin, että tästä on semmonen 2,5 tuonne kotiin. Tuossa 200 metrin perästä käännyn tuonne vanhalle Porvoon tielle ja tässä kohtaa sitten pistän taas tuohon näytölle näkymään vähän minkälaista kepsieläkiä tuo kännykkämaastokartta on piirtänyt. Eli semmonen reilu pari tuntia ja 33 kilsaa. Tarkoittaa sitä, että jos haluaisi 200 sen vetää brevettiaikataululla, niin maltillista vauhtia mentäisi ja edellä mainittu suoritus olisi mahdollinen. Eli toisin sanottuna sinkula kulkee mukavasti lastettuna ihan reipasta vauhtia.
ehkä se on paras pyörälle sinne asti, mihin koivet antaa myöten ja sitten käppäillä, jos siltä tuntuu. Tästä ei saa kyllä kadenssi enää käydä alhaisemmaksi. Ai pojat. Ei tämä nyt näin helpolla voi nousta. Ai kyllä se nousi. Heh. Huhhuh. No niin. Eihän sinne mennytkö tuommoinen vajaa 2,5 minuuttia. Se oli tammikuun 18, kun tämä fillari hommasi, eli kohta on semmonen 5 vuotta tullut tällä polettua. Minä kuitenkin olen pohjimmiltani semmonen, että minä tykkään ajella vanhoilla teräsrunkoisilla fillareilla, ja tämä ei tavallaan siihen asetelmaan istu, koska tämä on aika uusi pyörä vaikka Ralehkiin verrattuna. Ja samana keväänä olin sitten ajamassa semmoista 50 lenkkiä. Sitten joku tuli juttu sille, kun näki hienon pyörän, siis tämän. Ja sitten katsotaan, oho, sullahan on hieno vintage-pyörä, että kuivanahan tuo on. Ja kun tämä kun minua jututtamaan tuli, niin oli kans semmonen vanhojen pyörien ystävä. Ja mä sanoin, että no tämä on kuule vuodelta 2017 kyseisen vuoden mallia ja tammikuussa ostin. Sitten tämä kysyjä oli, että no ootko ihan tosissaan, huijatko? Minä, että en. Että tämä on meikäläisen pyöristä uusin tällä hetkellä. Ja ei siinä mitään, siinä sitten muutama sana vaihdettiin fillareista ja jatkettiin kumpikin tahoillamme matkaa. Mutta sanotaan, että jos minä vintage-pyöristä tykkään, niin tämä pyörä on ainakin jonkun toisen ihmisen silmin näyttäytynyt vintage-fillarina. Eli sillain meikäläisen alla on aivan vintage-uskottava ajopeli. Tässä alkaa kyllä osatkin ole aika vintagea. Tuo Sinkula vapaa-ratassa on joku Halavin Dikta. Vetelee ihan viimeisiään. Pyörii miten sattuu. Joskus lähtee kammetkin pyörimään mukana, kun päästään vappaalle ja jalat pois polkimilta. Tämä ilmiö kyllä väheni, kun mä eilen tiskiharjalla ja pairiliuvoksilla hikkasin sieltä monen kuukauden kurat pois. Sitten työmatkalla muuten tuli aina vastaan joku toinenkin, joka ajoi Genesiksellä. Me aina moikkailtiin ja huikkailtiin toisillemme. Hän sai liikanimen Genesis-mies. Ja paras mitä on käynyt, niin selän takaa olen kuullut äänen, että mitä vuosimallia tuo on. Tajuten saman tien, että nyt on kyse toisesta Genesis-kuskista. Mä olen maalissa nyt pikkuhiljaa. Tehdäänpä niin, että mä lyön tuon GPS-nauhoituksen kiinni tässä kohti ja laitetaan näytölle näkyyn dataa tämän päivän ajosta. Ja niin kuin data kertoo, reilu 50, vähän reilussa 3 tunnissa semmosella kokonaiskeskinopeudella 16 kilsaa tunnissa, mikä on ihan hyvä rivetti ja retkivauhti. Vaan tämän päivän ajellut alkaa nyt ole he ajeltuna ja on tullut hyvä ystäväni aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti. Me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!